Helvee. Juomatehtissä olisi Euroshopper Energyrinkki. Tähän on kuulemma tehty makuun jotain muutoksia. Niin otithanpas tämän uudistunut maku nyt sitten testiin. No, tuoksu nyt on tämmönen tyypillinen energiajuomatuoksu. Kokeillaan sitten maku. Ihan kuin tänne olisi makeutusaineita tunnettu. Sokeria vähennetty ja makeutusaineita pistetty. Ei tämä kyllä hyvää ole. No, annethan tälle hikiseen arvosanaksi 1/5. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.